Morjes taas. Vuosi tekee viimeisiä ja pistetään vähän yhteen, että mitä on tapahtunut. Ollut iso vuosi. Joo, aika paljon ollut kaikkea tapahtumaa ja pientä hommaa. Ja... Nämä superseminaarit oli tämän vuoden semmoinen iso juttu meillä. Eli meillä oli 10 maailmanluokan nimeä täällä salilla vähän opettaa niitä omia juttuja. Ja... Tuomas Simola. Kova tämmönen mediapersona ja somessa myös värikäs persona. Hän on erittäin kova tämmönen urheilija oikeastaan. Tekee todella kovaa duunia niiden tavoitteidensa eteen ja todella ammattimaisesti harjoittelee ja etenee koko ajan kohti niitä tavoitteita, mitä on urheilussa asettanut. Toisen leiri tuli vetää Brassijutsusta Jonatas Novaes. Novaes on tosissaan tämmönen hauska kaveri, kuka reissailee paljon ympäri maailmaa, käy vetämässä paljon näitä seminaareja. Ehkä Novaeksesta pitää vielä sanoa se, että tytöt tykkäs olla siellä Novaeksen seminaarissa, eli niin siellä on aina ilmoittautuneita tänne Jonataksen seminaariin siltä puolelta. Mutta kolmannen seminaari meillä oli vetämässä Jarkko Stenius, a.k.a. nyrkkisankari, vanhan liiton thai-nyrkkeilijä ja entinen oikein kova naama, mutta sitten hän on käynyt vähän meditoimassa, harjoittelemassa mielenhallintaa ja on pikkusen pehmentynyt ja oli meillä näyttämässä sitten siellä vuorileireillä opetettuja tekniikoita täälläkin. Sitten neljännen seminaari meillä oli vetämässä tosi kova liikka Maiju Suotama, kans pitkän linjan kamppailulajien harrastaja, todella mukava henkilö. Ja sanotaan näin, että en haluaisi kuitenkaan joutua nokkakopuun hänen kanssaan. Viides seminaari, Travis Stevens USA:sta olympiamitalisti. Ja tosissaan Stevensista on tämmönen hauska juttu, että saunahommat ei enää maistunut hirveästi. Sen verran oli Stevens vetänyt näitä saunavetoja, painonpudotuksia kisauraa aikana, että se ei ollut enää kovin kivaa hommaa. Ja jossain kisamatkalla Suomeen maajoukkueen valmentaja ja Stevens ottanut vähän yhteen löylyssä, että kuinka paljon sitä löylyä nyt heitetään oikein. Sitten meillä oli itse asiassa bonusseminaari. Erik Silva, UFC-ottelija, tuli tänne pyörähtää. Mentiin vähän tuohon kulmikseen haukkaa sitten Sämpylää Silvan kanssa. Ja sittenhän selvisi, että aika hurjat painoverot on tosissaan tällä Silvalla. Että Sämpylät maistuu kyllä tässä off-seasonilla. Kuudennen superseminaari oli vetämässä Suomi-legenda, Suomen uranuurtaja tässä vapauttelun skenessä, eli Anton Kuivanen. Ja hän, voi sanoa, että hän niin kuin joka solullaan hengittää tätä kamppailulajeja ja hän on niin kuin sydämellä mukana siinä. Ja se viesti häneltä oli sitten se, että et ei sitä silti tarvitse ottaa niin vakavasti aina, vaan että kyllä se pitää se hymyhuulilla olla siinä treenatessa, muuta siitä ei tule mitään. Seitsemäntenä meillä oli Ricardo Della Riva, eli hänen mukaansa on nimetty jopa näitä brasilialaisen jujutsun guardeja, eli guardeja. Ja hän oli yllättävän veikeä kaveri. Se oli semmoinen kuin pikkupoika, ei uskoisi helpolla, mutta semmoinen kujeilija, joka teki kepposia ja jekkuja tuolla pitkin matkaa ja tosi hauska tyyppi muuten. 8. superseminaari, legendaarinen japanilainen vapauttelija Masakatsu Imanori. Oli vähän kerralla näyttää, miten sitä Imanorin rolli oikein tehdään. Se oli aikamoisia tekniikoita. Sitten yksi tämmönen pikku detalji oli aika mielenkiintoinen, että aina kun me mentiin syömään tämän Imanorin kanssa, niin tilasi aina kananmunien hillittömät määrät. Sitten meillä oli pakko kysyä sen ruokavaliosta, niin sitten sanoi, että 10 kananmunaa menee aina päivässä. Mentiin me mihin vaan syömään, niin aina 5 kananmunaa tilattiin siihen aterialle sitten. Paitsi että siellä ravintolassa, missä käytiin, niin ne ei suostunut tekemään siitä kuin 2 kananmunaa. Se oli ihan totta. Kun 2 saatiin vaan, ja siinä vaiheessa oli Imanarki ihmeessä. Jees. Se 9. superseminaari oli Andre Galvaon. Ja hän on moninkertainen maailmanmestari ja todella hieno mies. Ja
hän oli siellä ADCC:ssä ottelemassa Superfightissa. Hän voitti sen matsin ja hän kyllä tiesi, että mihin ne voittorahat menee aika pitkälti. Tai ne oli oikeastaan jo käytetty siihen hänen omaan valmennukseen. Eli hänellä oli jo oma henkinen valmentaja, oma pystypainivalmentaja ja niin edelleen. Kaikki meni siihen. Kymmenes ja viimeinen superseminaari. Meille tuli Hollannista legendaarinen potkunyrkkeilijä ja Remi Boniaski. Ja hän veti todella hyvät treenit. Jengi tykkäsi tosi paljon hänen tästä valmennustyylistä. On kyllä todellinen herrasmies ja ymmärtää kyllä kanssa niin kuin hyvin, että mitä tämmöinen kova kamppailijan polku oikein on, miten sinne maailman huipulle edetään. Ei tämä pelkkään seminaari ollut tämä vuosi, että olemme käyty vähän kisoissakin tässä kiertelemässä ja menestystäkin on tullut. Meillä tuli tänä vuonna 22 arvokisamitalia, eli Suomen mestaruuskisamitalia tai kovempaa. Että, ja kun sitä vertaa edellisiin vuosiin, niin suunta on ylöspäin. Sitten tämän kilpailun menestyksen lisäksi yksi tärkeä homma, mitä me seurataan tosi paljon, että mikä meillä on fiilis tää reenisallilla, miten jengi viihtyy täällä. Ja nyt on itse asiassa neljäs toimintavuosi Ahjolla menossa ja ollaan joka kerta tehty tämmönen palaute kysely. Yksi on tämmönen yhteishenki, mitä siellä mitataan, minkälainen fiilis täällä salilla on. Ja me ollaan onnistuttu neljänä vuonna peräkkäin pitämään sen erittäin kiitettävällä tasolla. Kiitos siitä, että kuuluu tietysti kaikille meidän coachille. Meillä on parikin valmentaja näissä kaikissa eri lajeissa. Ja he on sitten onnistunut luomaan tätä hyvää fiilistä tuonne harjoittelusalille. Ja siitä yritetään pitää kiinni ja tehdä paljon hommia koko ajan sen eteen, että porukka viihtyy täällä treeneissä. 2018. Tulos isoja asioita, iso juttu, entistä kovempi vuosi. Todella mieletöntä tykitystä. Jos superseminaarit oli kovaa kamaa, niin ensi vuonna vielä isompi juttu. Ja tammikuussa vasta kerrotaan. Pysykää kuulolla, seuratkaa meitä sosiaalisessa mediassa ja pressitiedotteissa ja vaikka missä. Facebook, Instagram, Twitter, YouTube, missä Snapchat, muualla. LinkedIn. Kaikkia siellä, seuratkaa. Hyvää uutta vuotta 2018. 2018 nähdään siellä. No niin.